Tervetuloa tutustumaan Tomra R1 pullonpalautusjärjestelmään ja sen puhdistukseen. Jotta palautusjärjestelmä toimisi moitteettomasti ja palvelisi asiakkaita ilman käyttökatkoksia, tulisi järjestelmä puhdistaa säännöllisesti. Muistathan aina lukea myös näytön ohjeet kunkin pesuvaiheen kohdalla. Ohjeet saattavat olla pitempiä kuin näytöllä esitetty kohta, jolloin voit pyyhkäisemällä liikuttaa näytöllä olevaa tekstiä. Käytä aina suojakäsineitä, kun puhdistat laitteistoa. Käynnistä pesuohjelma valitsemalla Puhdista laitteisto ja sen alta kohta Viikkopesu. Aloitetaan puhdistamalla automaatin ovien ulkopinnat sekä pyöreän asiakaspalautusluukun ympäristö. Käytä puhdistukseen kuuman veden ja L51 pesuaineen seosta. Kuuma vesi on paras kaverisi järjestelmää puhdistaessa, koska se irroittaa likaa tehokkaammin, jolloin myös puhdistus on nopeampaa ja lopputulos parempi. Seuraavaksi puhdistetaan automaatin näyttö laimentamattomalla L52 lasinpesuaineella ja puhtaalla paperipyyhkeellä. Kuivaa lopuksi puhtaalla paperilla huolellisesti, jotta näytön pintaan ei jää huntua pesuaineesta. Kolmannessa vaiheessa puhdistetaan automaatin syöttökammio. Poista ensin kaikki näkyvät roskat syöttökammion pohjalta sekä videolla näkyvistä väleistä. Käyttämällä suihkepulloa saat levitettyä kuuman pesuseoksen kaikille puhdistettaville pinnoille. Puhdista singulaattorikiekko pesuaineseosta ja puhdistusliinaa käyttäen. Pyöritä singulaattoria tarvittaessa käsin ja puhdista siivekkeet. Kiekon yläpuolella oleva ultraäänianturi voi likaantuessaan aiheuttaa vikatilanteen. Puhdista anturi kuumalla vedellä ja puhdistusliinalla. Lopuksi puhdista kammion pohja varrellista harjaa tai puhdistusliinaa käyttäen. Neljännessä vaiheessa puhdistamme hylkykourun. Poista näkyvät roskat ja puhdista pinnat puhdistusliinaa käyttäen. Kammiota pyyhkiessäsi varo mahdollisia lasinsiruja tai muita teräviä roskia. Käytä aina suojakäsineitä. Hylkykourun etuosan reunoilla olevat valokenno ja heijastin puhdistetaan laimentamattomalla L52 lasinpesuaineella ja puhtaalla paperipyyhkeellä tai vanupuikolla. Muista lopuksi kuivata kenno ja heijastin huolellisesti kuivalla paperipyyhkeellä. Myös syvemmällä kourussa on valokenno, joka tunnistaa kammioon saapuvan pakkauksen. Tämä valokenno saattaa myös likaantua. Seuraavassa vinkit kyseisen kennon puhdistukseen. Valokenno puhdistetaan laimentamattomalla L52 lasinpesuaineella ja puhtaalla paperipyyhkeellä tai vanupuikolla. Pesuohjelman seuraavassa vaiheessa siirrymme taustalaitteiston puolelle. Huomaa, että palautusautomaatti pysyy suljettuna koko pesuohjelman ajan. Viidennessä vaiheessa tyhjennetään syöttökammion keräilyastia. Vedä astia telineestä ja poista irtoroskat. Puhdista pinnat pesuaineseokseen kostutetulla puhdistusliinalla. Vaiheessa 6 tyhjennetään automaatin alla sijaitseva nesteen keräilysäiliö. Poista säiliö telineestä ja tyhjennä nesteet esimerkiksi muoviämpäriin. Pese keräilyastia kuumalla vedellä, esimerkiksi pesualtaassa, jos mahdollista. Muuten puhdista märällä liinalla.
7. vaiheessa puhdistamme kaikki automaatin kuljetin hihnat. Käynnistä hihnat valitsemalla näytön pesuohjelmasta kohta Käytä kuljettimia. Aloita puhdistamalla pääkuljettimen vihreät hihnat, jonka jälkeen siirry puhdistamaan V-kuljettimen hihnat. Käytä hihnojen pesuun kuumaan pesuaineseokseen kostutettua puhdistusliinaa. Pesuveden voi myös levittää suihkepullolla. Pidä märkää puhdistusliinaa pyörivän hihnan päällä, kunnes hihna on puhdistunut koko matkalta. Toista sama toimenpide jokaisen säiliön yläoven alla sijaitsevien valkoisten V-kuljettimen hihnojen kohdalla. Pidä puhdistusliinaa myös hihnan alla, jolloin myös hihnojen alapinta puhdistuu. Tämä toimenpide estää lian leviämisen syvemmälle kuljettimien eri osiin. Kuljettimet pysähtyvät, kun siirryt pesuohjelmassa eteenpäin nuolella kohtaan 8. Ohjelma neuvoo pesemään puristimen sisäänsyöttökuljettimet. Ennen kuin jatkat eteenpäin, suorita seuraavat toimenpiteet. Puhdista pääkuljettimen hihnojen alla oleva kisko ja sen reunassa oleva pelti. Poista roskat V-kuljettimen alkuosan alta. Seuraavaksi poista kaikki näkyvät roskat V-kuljettimien väleistä. Puhdista myös kuljettimien liitospalat puhdistusliinalla. Tölkkisäiliöiden lajittelun kohdalle kuljettimen kiskoihin kertyy monesti paljon likaa. Puhdista siis säännöllisesti myös kuljettimien kiskot. 8. vaiheessa puhdistamme myös säiliöiden puristimien syöttökuljettimet ja niiden reunapellit. Käytä runsaasti kuumaa pesuaineseosta. Puhdista sekä hihnat että muut pinnat käyttäen varrellista harjaa tai puhdistusliinaa seuraavasti. Sulje luukku. Kun kuulet kuljettimen lähtevän päälle, nosta luukku ylös välittömästi ja suihkuta pesuainetta puhdistettaville pinnoille. Puhdista sekä hihnat että muut pinnat käyttäen varrellista harjaa tai puhdistusliinaa. Toista tämä toiminto 4 kertaa. Myös säiliön puristimelle on oma anturi. Tämä anturi likaantuu satunnaisesti ja seuraavassa ohje kyseisen anturin puhdistamiseen. Anturi puhdistetaan laimentamattomalla L52 lasinpesuaineella ja puhtaalla paperipyyhkeellä tai vanupuikolla. 9. vaiheessa puhdistamme kuljetin hihnojen anturit. Jokaisen säiliön yläoven alta löytyy säiliön sisääntuloanturi. Anturi puhdistetaan ensin kuumalla vedellä, joka irroittaa lian tehokkaasti. Anturin voi lisäksi myös puhdistaa L52 lasinpesuaineella ja paperilla. Anturit voi puhdistaa myös vaiheessa 7 samaan aikaan kuljetinhihnojen kanssa ajan säästämiseksi. Vaiheessa 10 puhdistamme laitteiston päädyssä olevan Soft Drop keräilyvaunun. Puhdista vihreät kuljetinhihnat pesuseokseen kostutetulla puhdistusliinalla. Tarkista myös hihnojen pyöritysrulla, joka löytyy hihnojen yläpäästä. Poista roskat myös hihnarullan urasta. Puhdista maton pinta kostealla puhdistusliinalla. Maton voi laskea alas peittämällä valokennot kädellä. Kun matto on alhaalla, voit nostaa mattoa ja poistaa sen alle pudonneet pakkaukset ja roskat. Puhdista Soft Dropin valokennot ja heijastimet L52 lasinpesuaineella ja paperipyyhkeellä. Vaiheessa 11
puhdistamme uudelleen yrityskuljettimen. Käynnistä kuljetin valitsemalla pesuohjelmasta Käytä kuljettimia. Käytä runsaasti kuumaa vettä ja pesuseosta. Hihnan pyöriessä käytä puhdistukseen varrellista harjaa tai märkää pesuliinaa. Puhdista myös kuljettimen laidat. Vaiheessa 12 siirrytään laitteiston toiselle puolelle, jossa ensimmäisenä pesemme hylkykuljettimen. Toista samat puhdistustoimenpiteet kuin uudelleen yrityskuljetinta puhdistaessa. Käytä suojakäsineitä. Koska kyseiseen kuljettimeen ohjataan lasipakkauksia, huomioithan mahdolliset lasinsirut työskennellessä. Poista rikkoutuneet lasinpalat kuljettimelta. Varrellinen harja on tässä vaiheessa puhdistusliinaa turvallisempi vaihtoehto. Tältä puolelta on myös helpompi puhdistaa V-kuljettimen kiskon alkuosa sekä sen väliin kertynyt lika. Käytä kiskojen välin puhdistukseen esimerkiksi ruuvimeisseliä ja puhdistusliinaa. Kuljettimen alkuosassa oleva lika hidastaa pakkausten liikkumista, jolloin lajitteluvirheiden riski kasvaa. Vaiheessa 13 siirrytään takaisin laitteiston toiselle puolelle puhdistaaksemme tunnistusyksikön kuljettimen. Avaa tunnistusyksikön vihreä luukku. Käynnistä kuljetin ja pese hihnat kuumaa pesuliuosta käyttäen ja puhdistusliinalla kevyesti hihnoja painaen. Pysäytä kuljetin ja poista se telakasta. Puhdista kuljetin ja sen runko hihnojen alta. Kuljetinta ei saa upottaa veteen. Puhdista yläpinnan tasainen osa sekä telakan viistot osat roskista ja liasta. Mikäli pinnat eivät ole puhtaat, ei kuljetin asetu tasaisesti telakalle. Tämä vaikuttaa esimerkiksi vaan metallin tunnistimen ja pullokameran toimintaan. Tästä esimerkki myöhemmin lasipintojen tarkistuksen kohdalla. Aseta telakka paikoilleen. Vaiheessa 14 puhdistamme pullokameran ja sen heijastimen sekä One Ring-tunnistusyksikön lasipinnat. Käytä puhdistukseen L52 lasinpesuainetta ja puhdasta paperipyyhettä. Muista lopuksi kuivata ja pyyhkiä pinnat huolellisesti kuivalla ja puhtaalla paperilla, jotta pintaan ei jää huntua pesuaineen jäämistä. Kun puhdistat One Ring-tunnistusyksikköä, pyyhi aina ylhäältä alaspäin. Näin et siirrä alaosan reunoilla olevaa likaa takaisin aiemmin puhdistetulle pinnalle. Lopuksi tarkista lasipintojen puhdistustulos käyttämällä taskulamppua. Varmista, ettei pinnoille ole jäänyt likaa tai huntuja. Vaiheessa 15 tarkistamme vielä optisen järjestelmän ja kalibroimme anturit. Sulje tunnistusyksikön vihreä luukku ja valitse pesuohjelmasta Tarkista kamera. Mikäli syöttökuljetin on jäänyt väärään asentoon lian takia tai se ei ole paikoillaan, näkyy se kuvassa punaisena raitana. Seuraavaksi tarkistetaan One Ring-tunnistusyksikkö. Mikäli tunnistusyksikön lasipinta on likainen, näkyy likainen sektori näytöllä. Myös tunnistusyksikössä likaisen sektorin kohdalla vilkkuu punainen valo. Kun kaikki puhdistusvaiheet on tehty,
ilmoittaa pesuohjelma, että koko laitteiston pesuohjelma suoritettu loppuun onnistuneesti. Hyvää työtä! Mikäli sinulla herää kysymyksiä laitteiston puhdistukseen, puhdistusvälineisiin tai laitteiston toimintaan liittyen, olethan yhteydessä Tomran asiakaspalveluun. Autamme mielellämme kaikissa pullonpalautuslaitteistoon liittyvissä kysymyksissä. Puhdistusaineita ja tarvikkeita voit myös tilata kätevästi verkkokaupastamme alla olevasta linkistä tai asiakaspalvelustamme. Kiitos!